Hola, me llamo Zeni Mio, yo no lo quiero de reverto, lo de video para el video, ahí en la on. Teihin menossa. Joo. Mä oon nyt aika lähellä keskustaa ja joo. Ensimmäinen päiväinen video on jo YouTubeessa ja pyörii ensi esityksenä vielä, jolla se on loppunut jo, en mä tiedä. Voisi ollakin loppunut. Marraskuussa voisi ostaa joulukalenterit taas. Joulukuussa tulee taas, niin. Joulukalenteri taas, niin kuin tuttu tapaan. Joo. Olen 2017 lähtien tehnyt joulukalenteria tänne niun kanavalle. Jahan siinä menee tapparakärry. Juu. Eli polkaista pienen video tästä ja et joo, kaivasin taas juttu seuraa, niin kaipasin juttu seurani. Aloitin video. Onneksi teistä saa jonkinlaisen juttelukaveriksi. Mä voisin jopa tehdä nimeäkin, mutta en mä voi. Mulla oli ne bännit jostain kumman syystä. Et. Joo. Siksi mä olen tehnytkin tässä elokuun aina vaan pelkästään videoita. Joo. En tiedä, pystyykö syyskuussa sitten tekemään nimeä.
pengen taas jutella teille, koska mä haluaisin jutella kameralle. Kun mulla ei ole tässä mielelläni tällä hetkellä, kenen kanssa juttelisi. Ei ole edes paprikapanna tällä hetkellä. Joo. Joo. Rekka meni. Rekka meni niin, että lähtee. Huomenna koronarokotukselle, 4. koronarokotukselle. Et, joo. Onneksi huomenna ei ole töitä, niin ajatellaan, mä saan 4. meikin jo. Se on kyllä ihme, että muhu ei ole tarttunut kertaakaan korona. Voi olla, että se onkin tarttunut, mutta se on tullut niin, että mä en ole tiennyt mitään. Sehän voi olla. Joo. Sille. Sehän voi tarkoittaa silläkin, että ei tiedä mitä, onko korona vai ei. Joo, ei se tarkoittaa, niin joo. Pahasti. Kiia. Jolle niin taas ei. Se vähän riippuu. Tuskin mulla on korona, kun niin. Tuskin mulla on korona, kun en mä kauheasti pyöri missä ihmismassa jutusta muuta kuin tänä kesänä. Thank you.
Kello noin 9. Se on kyllä ihme, että muu ei ole tarttunut ollenkaan. Näin siis. Meihin kolmeen ei ole tarttunut kertaakaan. Muhun ja paprikavannun ja. Hanteen ei oo tarttunut. Vaikka hanteella ei oo yhtäkään koronapiikki, niin siinä se on selvinnyt aika hyvin. Et. Joo. Oho. Mikä se oli? Joo. Tai aivan jätevästä ja ehkä tunnin setti. Se on sitten Instagramikin saatu ensimmäinen tekijäoikeusvaroitus. Kun ei noissa viime viikolla laululiveni. Sain siitä sitten. En tiedä. Nekikö on joku Jonne vai? No, sit mä päätin, että Facebookiin ja Joonas Laulan kanavalle tulee jatkossa vaan laululiveitä. En mitenä Instagrammi mennä laululime, jos en halua, että 6 vuoden vanha käyttäjä poistuu. Aika jännä, että kello on jo mennyt 9, vaikka tuntuu, että mä lähdin hiukan aikaisemmin. Mut niin. Menen tätä kautta töihin. Tätä palo-asema kautta. Ja huikseen vaan. Näistä vaan mennään suoraan. Tuossa on tommonen kaivinkone. Tuommoinen
taas rekkavideolle. Joo. Nää reittiä en oo tehnyt enää pitkä aika. Jostain kumman syystä. Joo. Töihin menossa. Mut no eri kautta vaan. Tuossa on Lightnilla leipä. Tai siis Lightnilla leipä toimisto. Joo. Joo. Mä en enää voisi mennä tännekin kautta. Viimeksi mä olen käyttänyt tätä tietä viime vuonna. Joo. Ja Hanne meni töihin. Mä noin Hanten. Joo.
Noin ilmeivän asia, tai me 2 tuntia. Vaihdan 2 tuntia. Hei, vois tehdä tänään 2 tunnin vlogi. Miksei? Eli tänään mä teen tunnin videoin ja 2 tunnin video. Joo. Nyt paljon askelia tänään on ollut. 5 000. Näin sen matkaa ei aina mä sain jo vähän. Vähän. Mä suurin piirtein kävelen, mitä puhelin on mitannut. Niin mä... kävelen joku 57 minuuttia. Mitä puhelin on mitannut. Joo. Et sillain. Eli mä kävelen jotain suurimmiten 57 minuuttia töihin. Eli tuot kämpäät saakka niin töihin. Ja ajattelin lopettaa tosiaan koululenkki päivisin menevän suoraan kotiin. Jatkossa. Se on aika se myöhäistä, mutta ihan sama. Joo. Voisi tehdä myös 3 tunnin vlogi, jos jaksaa. Eli jos mä jaksan, niin mä nyt olen 1 tunnin, 2 tunnin ja 3 tunnin vlogi. Ehkä. Jos mä jaksan.
Avalas mä olen jo töissä. Kun mä näin neille video. Mutta tupetus ei oo vielä mun työtä, niin se ei vielä lasketa mun toiseksi työksi. Jos tää mun tupeharrastus jossain vaiheessa muuttuu työksi, niin mä en käy silti niinku tavallas oikeissa näissä, vai on jo kuntoutuva toiminta, missä mä käyn jo 5 vuotta. Tänä vuonna tuli 5 vuotta näytä. Aika jännä, että ei oo vielä Instagram tai Facebook ei oo vielä poistunut, vaikka on uhattu, että ne poistu, ja sitäkin olla uhattu tänä vuonna, että Spotify poistaa biisejä, mutta ei oo poistunut. No vaan jotain uhkauksia ollut. Juu, mä tosiaan kaipasin juttu seurani. Päätin kuvata, miten on. Miten on sitten teille? Mennään vasta tähän laulustriimi. Mä pohuttanut kumia. Mitäs kello? Minuutin päästä 9. Oli vaan minuutti.
ja myöhäs. No. Ihan sama. Joo. Mä olen jo töissä, joten nähdään päivällä. Päivällä taas nähdään ja... Joo. Ennen aina päivällä tulee tunnin pituinen video. Tää oli puolen tunnin pätkä. Et, joo. Se on nyt sitten moro ja mä menen nyt hommiin ja joo. Mutta joo, se on moro. Tilaa kanavaa, jon tuloks, ei muu mitään muuta.